No niin, tästä se alkaa. Hotellin henkilökunta on jo varmasti paikalla ja voimme aloittaa aisteja hivelevän suunnittelun. En malta odottaa. Tosi hyvä väri. Ja sitten nämä tuolit sopisivat siihen pienempään kokoustilaan ihan sairaan hyvin. Ja sitten se luova... Hei, kiitos Kati. Tervetuloa kaikki tänne meidän ensimmäiseen suunnittelupalaveriin. Ensimmäisenä tilanahan meillä on nyt suunnittelupöydällä se teidän aulatila. Se tila toimii monesti myös kohtaamispaikkana. Ja miksei näissä tiloissa tosiaan voi esimerkiksi tavata sen mielitiettynsäkin. Tää on mun mielestä ihan liian mökkimäinen, mutta kuitenkin jos tätä tunnelmaa ja saisi tuotua niihin kokoustiloihin kuitenkin niin, että se olisi käytännöllinen, kyllä sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Tietysti Riia tietää. Riihan on ammattilainen. Tuukka, voisitko hakea sieltä mun työhuoneen pöydältä? Siellä on hyvä esite Australiasta. Siellä on hyviä ideoita tähän. Joo, totta kai. Hei, olisiko joku muu halunnut jotakin? Tuukka, hei. Tuo jotain hyvää. Kyllä sä tiedät. Niin, mihin me jäätiinkään? Hei Kelpo, mähän tajusin, että eihän sun mitään työhuonetta täällä ole. Ei olekaan.